be one of them. You are. We are the beginning! Apes together, strong! We are the beginning! Apes together, strong! Have you come to save your apes? I came for you. Sota älykkäiden apinoiden heimon ja sukupuolen partaalla olevien ihmisten välillä on raimunut jo 2 vuotta. Kun ihmiseversti McCullough hyökkää apinaheimon tukikohtaan, lähtee apinoiden johtaja Caesar kostoretkelle. Matkalla hän saa apua uusilta ja vanhoilta ystäviltä, mutta kohtaa myös vaikeuksia menneisyyden haamujen riivatessa häntä. Muistan kun 2011 Rise of the Planet of the Apes sai ensi-iltansa ja mainoksia nähdessäni ajattelin vain, että näyttää aika pöljältä. Muutaman vuoden päästä siitä julkaistiin jatko-osa Dawn of the Planet of the Apes ja aloin kuulla netistä puhetta tästä elokuvasta. Miten se oli paljon parempi kuin arvaisi ja oikeasti loistava elokuva. Joten itsekin sitten vihdoin katsoin kyseiset elokuvat, tykästyin niihin ja jäin odottamaan jatkoa. War for the Planet of the Apes julkaistiin 2017 ja jostain syystä en kuitenkaan mennyt sitä teattereihin katsomaan. Näin sen itse asiassa ensi kerran vasta viime vuonna. Tykästyin kuitenkin niin paljon siihen, että ostin koko trilogian Blu-ray-kopiot itselläni. Nyt päätin katsoa koko trilogian uudestaan läpi ihan vain huvin vuoksi. Rise on edelleen hyvä elokuva, Dawn aika mahtava, mutta en ajatellutkaan tekeväni näistä arvosteluja. Sitten tätä kolmatta elokuvaa katsoessani ajatukseni alkoivat virtaamaan. War for the Planet of the Apes on trilogian paras ja aivan huippuelokuva. Ensinnäkin audiovisuaalisena kokemuksena elokuva on aivan kultaa. Sen kuvaus on täynnä elämää. Kamera kaappaa luonnon värisävyt ja tekstuurit upealla tavalla, mikä tekee elokuvasta todella silmiä hiveltävää katseltavaa. Kuvaus tukee tarinaa antaen jokaisen ympäristön loistaa parhaalla mahdollisella tavalla. Apinoiden vaeltaessa läpi lumisen metsän herää raikkaan pakkasen tunne siinä, missä vankileirin kohtausten harmaus luo kolkon ja julman tunnelman. Tätä on tukemassa loistava valaistus, mikä pitää huolen siitä, että hahmot ja ympäristö erottuvat selvästi ja katsoja pääsee sukeltamaan elokuvan maailmaan. Tukemassa tätä immersiota on myös Michael Giacinon säveltämä musiikki. Se antaa kullekin kohtaukselle juuri oikean äänensävyn, joka vahvistaa katsojan kokemaa tunnemaailmaa. Tarpeen vaatiessa se luo kuvaa vaarasta ja surusta, mutta erityisesti mieleeni jäi uteliaisuutta ja toivoa herättävät sävelet. Musiikki ei kuitenkaan koskaan tunge liikaa tarinan tielle ja antaa tarpeeksi tilaa kuvalle ja dialogille. Puhuttaessa War of the Planet of the Apesin ulkonäöstä on totta kai pakko ottaa esiin sen mahtavat tietokonegrafiikat. Liikkeenkaappaustekniikoilla luodut apinahahmot näyttävät aivan upealta. Jokaista karvaa ja ihonryppyä myöten tarkat hahmot uppoavat saumattomasti ympäristöönsä. On uskomatonta, miten tämä teknologia on kehittynyt niin pitkälle, että valtaosan elokuvasta ei edes muista ajatella katsovansa tietokoneella tehtyjä apinoita. Niin eläväisiä, tunteen ja yksityiskohtien täytteisiä ne ovat. Erityisesti erässä kohtauksessa silmiini pisti Caesarin silmät, joista toinen veresti kuin oikealla eläimellä. Caesarista onkin tullut yksi lukemattomista suosikkielokuva-hahmoistani. Hänen roolissaan nähdään myös Taru Sormusten herroista ja Black Pantherista tuttu Andy Serkis. Yhdessä CGI-artistien kanssa hän on maalannut upean päähenkilön War of the Planet of the Apesille ja sen edeltäjille. He täyttävät hahmon vahvilla tunteella, viisaudella ja kivulla, jotka kaikki välittyvät katsojille. Caesarin läsnäolossa on painoa ja magnetismia, joka tekee hänestä mitä mielenkiintoisinta seurattavaa. Elokuvassa Caesar painii johtajan vastuun ja kostonhimon luomassa ristiriidassa. Näemme vihan liekkien syttyvän hänessä ja vaaran, minkä niiden polte aiheuttaa. Tätä kuvastamassa on edellisessä elokuvassa kuollut hahmo, joka toimii varoittavana esimerkkinä suunnasta, johon Caesar on matkalla. Tämä menneisyyden haamu olisi heikommissa käsissä varmasti katastrofaalinen, mutta War of the Planet of the Apes onnistuu käyttämään sitä juuri oikein. Se antaa Caesarin hahmokaarelle juuri oikeanlaista painoa ja konkretisoi hänen sisäistä sotaansa. Vastassaan Caesarilla on Woody Harrelsonin esittämä Eversti McCullough. Kyseessä on julma sotilas, joka johtaa joukkoaan kulttijohtajan lailla. Harrelson luo hahmosta mitä vastenmielisimmän vastuksen elokuvaan. Hänen roolisuorituksensa on täynnä määrätietoisuutta ja tunnetta, joka auttaa paljastamaan hahmon ristiriitaisen luonteen. Itsevarmuuden ja keinotekoisen vakauden täytteisellä esityksellään Harrelson onnistuu myös tekemään McCulloughsta oikeasti karmivan, jopa pelottavan hahmon. Kun valkoista kaljuaan ajeleva Eversti karjuu alastensa kanssa paremmuuttaan Yhdysvaltojen kansallislaulun tahtiin, samaan aikaan kun he pitävät apinoita häkeissä vankileirillä, on kuva todella kuvottava. Selkeiden natsivaikutteiden myötä McCulloughsta tulee metafora ihmiskunnan pahimmista edustajista. Hän pitää itseään ja joukkoaan Jumalan valitsimina arvokkaan elämän päätepisteenä.
Hän pilkkaa Caesaria tämän tunteistaan samaan aikaan, kun hän itse on täysin pelon sokaisema. Ihmiset toimivat elämässä tunteiden mukaan, eivät järjen, vaikka useat kusipäät niin kovasti tykkäävätkin inttää. Arvostan, miten War of the Planet of the Apes ottaa tämän huomioon. McCullon lisäksi toinen hyvä esimerkki pelosta toimivista hahmoista on apinat, jotka ovat liittoutuneet ihmisten kanssa elokuvissa. He ovat hyvä esimerkki tosielämäntapauksissa, joissa joku ihminen hakee hyväksyntää joukosta, joka ei koskaan kuitenkaan tule hyväksymään tätä omakseen. Pelko siitä, mitä elokuvan ihmiset tekevät apinoille, saa nämä apinat toimimaan siinä toivossa, että säästyisivät itse muiden apinoiden kohtalolta. Todellisuudessa he totta kai vain turvaavat paikkansa jonon viimeisenä ja menettävät prosessissa itsensä. Mielenkiintoista on myös, miten kaikki paha elokuvassa tuntuu olevan ihmisten itsensä aiheuttamia. Trilogiassa ihmiset itse aiheuttavat apinoiden vallankumouksen tekemällä kokeita näille ja sitten kohtelemalla kaltoin. Toki myös apinat elokuvassa tekevät pahoja tekoja, mutta tämäkin on yleensä vastaus ihmisten aiheuttamille traumoille. Eversti McCullough sanoo elokuvassa itsekin, että ihmiset menivät sörkkimään luonnon kanssa ja maksavat nyt seurauksensa. Kaikkea tätä katsoessa elokuvaa voisi pitää todella kyynisenä. Tässä kuitenkin näytetään ihmisten alentuvan keskitysleirien ja orjuuden jatkamiseen pelkästään 12 vuotta maailmanlopun jälkeen. Mutta koska elokuva onnistuu hyvin luomaan sen apinahahmoista myötätuntoa herättäviä ja vahvoja hahmoja, kiinnittyy katsojan huomio heidän matkaansa, ja synkkyydestä huolimatta elokuva on toivoa täynnä. Elokuvassa Caesar tovereineen tapaa nuoren mykän ihmistytön. Aluksi epäileväiset apinat päättävät ottaa tytön mukaan, sillä he tietävät, ettei hän pärjäisi yksin kylmässä maailmassa. Ihana oranki Morris antaa tytölle nuken lohduttaakseen tätä ja osoittaakseen tälle myötätuntoa. Tästä alkaa elokuvassa hyvän teon kierre, jonka keskiössä kyseinen nukke on. Tyttö antaa myöhemmin nuken toiselle hahmolle, jolta se taas siirtyy eteenpäin eri hahmolle. Tällä lailla elokuva näyttää hyvien tekojen ja myötätunnon vaikutuksen. Miten eri hahmot saavat siitä toivoa, tai miten ihminen, joka ei koskaan myötätuntoa osoita, ei sitä lopulta osaa ottaa itsekään vastaan. Pisteenä iin päälle elokuvan loppu antaa selkeän merkin siitä, miten kiltteys ja hyvyys lopulta jäävät elämään maan päälle. Mykkää ihmistuttua esittää Amaya Miller. Ilman vuorosanojakin hän tekee todella elämäntäytteisen roolisuorituksen. Hänen kohtauksensa apinoiden kanssa on uskomattoman eloisia, erityisesti kun ottaa huomioon, että tosielämässä hänen vastanäyttelijänsä olivat hassuissa liikkeenkaappauspuvuissa. Hän antaa elokuvalle toivon optimistiset kasvot ja ilahduttaa aina ollessaan ruudulla. Toinen uusi hahmo, jonka haluan nostaa esille, on Steve Zahnin esittämä Bad Ape. Kyseessä on kovia kokenut eläintarhassa kasvanut miltei karvaton apina. Bad Ape on elokuvan koominen kevennys ja tuo paljon toivottuja nauruja elokuvaan. Mutta mikä nauruissa on erittäin mielenkiintoista on niiden takaa löytyvä suru. Erässäkin hassussa kohdassa Bad Ape innostuksissaan kompastuu ulos kuvaruudussa. Kyseessä on hauska slapstick-hetki, mutta samalla näkyy, miten yksinäinen hahmo on ollut ennen kuin tapaa Caesarin joukon. Näin elokuva saa sitä keventäviin vitseihinkin ylimääräisen kerroksen ajateltavaa. Tämä kaikki elokuvassa, joka kertoo älykkäistä apinoista, jotka ratsastavat hevosille ja ampuvat aseilla. On absurdia ja merkki elokuvan tekijöiden taidoista, ettei katsojanne juuri kertaakaan ajatellut, että nämä älykkäät apinat ovat aivan hupsu idea. Ja sitähän se lopulta onkin. War of the Planet of the Apes ja 2 edeltävää elokuvaa ovat malliesimerkki siitä, miten hölmöistäkin ideoista voi saada aikaan ajatuksia ja vahvoja tunteita herättävän taideteoksen. Vakiokatsojille tämä onkin jo tuttua. Painakaa sitä yläpeukkoa ja tilaa nappia. Jakakaa videota kavereillenne ja totta kai kommenttikenttään positiivisia ja rohkaisevia kommentteja. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille. Paitsi niille mulkuille, jotka laittoi mun yhteen arvosteluun alapeukkoa. Imekää kakkaa isoäitinne takapuolesta.